Mä oon Jaakko ja mä asun Tampereella ja olen tällä hetkellä Suomen Kuurosokeat ry:llä viestinnässä sisällöntuottajana töissä. Minulla on kuulonäkövammaisuutta aiheuttava Usherin oireyhtymä tyyppi 3 ja kuuloni ja näköni ovat heikentyneet, mutta nykyään minulla on sisäkorvaistute, jonka avulla kuulen aiempaa paremmin ja pystyn myöskin olemaan työelämässä aiempaa paremmin mukana. Arki oli sanotaan tuossa niin aikuisien alussa niin sujui vielä aika hyvin, eli kuulin vielä silloin kohtuullisen hyvin ja näkökin on sitten suhteellisen samana pysynyt. Mutta sitten tuossa noin 30-vuotiaana niin kuulo alkoi heikentymään ja ennen kaikkea hälyssä oli ongelmia ja sitten myöskin ryhmäkeskusteluissa. Ja sitten alkoi huomaamaan sen, että enemmänkin halusi olla sellaisissa rauhallisimmissa tilanteissa, mutta sitten sellaiset haastavat sosiaaliset tilanteet, niin ne oli taas sitten vaikeampia. No se sisäturvaistute tuntui ajatuksena vähän hurjalta, että leikataan, pään sisällä leikataan osa ja sitten että susta tulee kuulin tämmöisiäkin sanoja kuin kyborgi, siis se tuntui maailmana hyvin vieraalta ja vähän jo pelottavaltakin. Mutta sitten onneksi oli se, mitä sai sen polun alkuun, oli se, että tunsin näitä sisäkorvaistutteen saajia. Oli heitä huonokuuloisten puolella, mutta myöskin kuurosokeiden puolella. Eli oli monta tällaista, jota saattoi seurata, että mitä se maailma alkoi heillä näyttämään. Ja kyllä käytännössä kaikilla oli tosi hyviä, että arki muuttui paremmaksi. Tärkein tekijä siihen leikkaukseen menemiseen oli se, että kuuleminen hälyssä helpottuisi. Ja siihen tuli aika lailla myönteistä palautetta monilta, että se on parantunut. Ja sitten myös sekin, että se pinnisteleminen, niin se olisi todennäköisesti vähempää tai vähäisempää. Mutta ehkä myöskin se vaikutti kanssa leikkauspäätökseen, kun tietää, että on myöskin etenevä näkövamma. Ja kuulolle pystytään tekemään tänä päivänä jotakin, niin se oli ehkä se kaikkein tärkein. Se jännitti se prosessiin meneminen, ennen kaikkea se, että mitä leikkauksessa tapahtuu ja tuleeko komplikaatiota ja se, että millainen se kuuleminen on, että meneekö tämä loppukin kuule, että kuuletko minä koskaan enää yhtään mitään. Mutta se henkinen prosessi oli varmaan siinä se, että sä teet tällaisen hyppäyksen uuteen maailmaan. Että kun sä meet sinne, niin sit ikään kuin paluuta ei ole, koska se leikkaus on tehty. Jälkikäteen tietysti voi sanoa, että turhaan tässä stressasin, että hyvin meni kaikki. Ja siis se lopullisen päätöksen tekemistä helpotti se, että tämä leikkaava kirurgi oli tsemppaava ja kannusti. Ja sitten ennen kaikkea se, että sai tosi hyvää vertaistukea muita implanttien käyttäjiltä, niin sitten tavallaan ei ollut enää sellaista pidätettä. Nyt elämä sisäkorvaistuteen kanssa on ollut huomattavasti helpompaa kuin kuulolaitteiden kanssa, johtuen muun muassa siitä, että enää ei ole sitä vinkumista, mikä oli se kuulolaitteiden loppuajan ongelma. Ja sitten se, että kuulee hälyssä ja ryhmätilanteessa aiempaa paremmin. Ja sitten se, että ehkä semmoinen väsyminen on vähäisempää kuin mitä aikaisemmin. Ja ennen kaikkea voisi sanoa, että nyt on tullut uusia tilanteita, joissa kuulee, eli uidessa ja myöskin paljussa, jossa voi käyttää tällaista vesisuojaa, mitä ei aikaisemmin kuulolaitteiden kanssa voinut käyttää. Jos klinikka suosittelee sinulle implantin hankkimista, niin kannattaa rohkeasti ajatella, että onko sinulla mitään menetettävää tässä tilanteessa. Esimerkiksi, että haluaisitko olla enemmän läsnä sosiaalisessa tilanteessa tai ryhmäkeskustelussa, niin siinä kannattaa miettiä, jos lääkäri suosittelee, että haluaisitko jotain uutta elämääsi.